Pöri, tule. Tule. No tuu. Jesperi, tule katsomaan. Te varoita autoja. Täällä on vaarallista. On vaarassa täällä Jesperillä. Kato vartilla autoja. Tule keskis. Tule. Tuttu. Elää meesin. Tuttu. Tää siellä. Onko? On siellä. Tule. Tuu. Tuukko. Tule. Onko? Elä. Tuu tänne. Elä mene sinne pahaa siellä. Auto. No voi pahkane. Sentään.